going to get this. Moi! Moi! Meidän nimet on... Kasperi ja sinun nimesi on... Me ollaan 12-vuotiaita. Kuudesluokkalaisia. Kyllä. Ja harrastetaan jalkapalloa. Se on meidän yhteinen jalkapallo. Ei yhteinen harrastus. On jalkapallo siis. Me pelataan sitä välillä. Mut joo. Me ollaan aika samiksi. Meillä on samanlaiset pipot. Ja samanlaiset paidat. Ja... Joo. Ja melkein samanlaiset housut. Sukat on eri väriset. Joo. Ja eri väriset hiukset näytetään. Joo. Vaikka ne onkin nyt hirveen horsti, niin... Joo. Mulla on vähän tummemmat. Joo. Melkein... Mulla on vähän pidemmätkin. No, melkein nyt sun aksentin pidemmät, mut joo. Ei joo, mulla on paljon pidemmät. No joo, mutta kuitenkin... Kossu videoista pistää näitä, älkää kysykä. Kattakaa, nää housut on täällä. Sitten mulla ei oo vaan, niin, mulla on vähän niinku leveämmät ja... Mulla ei oo tommosia juttuja siinä ja... Joo. Okei. Okay. Ehkä toi riitti. Tuolla Mukkulassa, Mukkulan kentällä, siis Lahdessa. Joo, kun Kassu tuli meille yöksi, niin siis joo, niin kuten Kassu sanoi, että mä olen Lahdessa. Mä tai Kasperi, mutta sen... Niin, sanokaa mua Kassuks. Joo, sanokaa Kassuks. Ja mua sanokaa pyrkiksi tai pyrkiksi. Maybe. niin, siis Kassu tänään me yötä ja me lähdettiin tänne... Me käytiin Mukkulan kentällä. Joo, Mukkulan kentällä potkimassa. Niin, siis kun Kassu oli meidän yötä, niin... Me lähdettiin Mukkulan jalkapallokentälle potkimaan ja me kuvattiin siellä vähän. Me ei ole ihan varma minkälaisia niistä tuli, mutta me koitetaan. Hmm. Me kuvattiin siis futisvideoita ja niin ei nyt ollut ehkä mitään parhaanlaisia. Niin, ne ei nyt ollut ehkä parhaanlaisia. Meillä oli yksi semmoinen kisa siinä, että me kuvattiin että semmoista videoa, että me kikkaillaan siinä vuorotelle ja te saatte niinku kommata siinä, että me siinä videossa kun sanotaan, että te saatte kommata sitten, että... Niin, että saatte kommata sitten, että kumpi siinä oli parempi kikkailija. Että kommatkaa tuonne YouTube-videon alas, please joku menkää kommaamaan. Joo, joo. Seuraavassa videossa tulee... Haaste. Me keksitään... Kautta rangaistus sille, että kahvia. Me keksitään joku, mut mä äänän oman ääneni Kassulle. Mä en osaa sulle, mut... Okei. Okay. Okei. Okay. Mutta tota, me nyt koitettiin siis kuvata sieltä jotain, me ei ole ihan varmaan onnistuksena. Mä tuliko sit mukaan, nähdään vielä sen jälkeen. Eiköhän meidän video. Nähdään vielä sen jälkeen, nähdään! Mikä ihmeen Lahti musta kirjoittaa. Niin, Hyvä poika. Nähdään vielä sen jälkeen videon merkeissä, mutta mennään nyt katsomaan. Joo, mennään nyt videoon. Tehdään sellainen juttu, Pyry kikkailee eka, sit mä kikkailee, sitten saatte kommata alas, että kumpi on parempi kikkailee. Joo, mut mä tiedän, että Kassu on pahampi, koska ei mene hyvin, ei mene hyvin. Okei, okay, hyvä. Sitten Pyrdan 3-7-3 aloin. Mitä mun pitäisi tehdä? Mitä mä teen? Mä keksin mitä mä teen. Mä laulan aina jotain samaa kuin kikkailen tällä. Samaa kikkaa. Mitä? Mitä mä tekisin? Kiitos kun katsoitte videon. Muistakaa tykätä tilata ja kommentoida. Joo, kiitos kun katsoitte videon ja
kommentoikaa vaikka alas, että millaisia videoita haluaisitte meiltä, koska meillä ei varmaan hirveästi video-ideoita ole, mutta ainakin ensi kerralla tulee se rangaistus sille, kuka on kikkailtu. Joo, eikä ehdottakaa pyysi jotain ideoita, ei kovin paljon ideoita, koska meillä on kuitenkin jotain pieniä ideoita, mutta tässä lähellä kun saattaa tulla ehkä ei, maybe. Joo, ja sitten se, joo, muistakaa kommentoida sen, että kumpi oli parempi kikkailija siinä videossa. Joo. Joo. Okei, kun katsotte videon. Moikka! Moikka!